Mukkula kuplas ollaan. Peli päättyy aika rumiin lukemiin, mutta peli on vielä aika raakille, että näin voi varmaan sanoa, Ileri. On. Ei varmaan tässä vaiheessa kuuluisikaan olla vielä valmis, mutta harmittaa tietyt momentumit, missä me oltaisiin voitu suoriutua paremmin ja ennen kaikkea se tehottomuus ja vaarallisuus puuttuu ihan täysin. Mutta paljon hyviä asioita tästä tullaan oppimaan ja saada irti, että reflektoidaan tästä pelistä hyvin. Ylpeä iloinen, että Jackson sai debyytin ja pelasi 90 minuuttia. Muutama pelaaja on vielä niin paljon puolikuntoinen ja tuossa eilen jäi jo paljon pelaaja pois ja sitten kun me saadaan se kokonaisjoukkoja kasa, niin tästä reflektoidaan paljon hyviä asioita. Niin ei mitään huolta. No, se on hyvä kuulla. Joukkueen liigakapin avaus on ollut vähän vaikea, koska pari kertaa jouduttu siirtämään, niin oli varmaan kiva, että nyt vihdoin saatiin auki tämä liigakappi. Joo, ehdottomasti ja ylipäätänsä, että pääsee pelaamaan, niin se on kiva. No, mitäs tästä? Ollaan, niin kuin sanoit, varmaan aika kaukana vielä siitä, mitä tullaan jossain vaiheessa kautta näkemään. Ollaan hyvin kaukana siitä, mitä tullaan näkemään. Niin kuin lyhyessä etäisyydessäkin ei vielä kauteen, mutta Mac tulee maanantaina, tuossa tulee vähän lisäpelaajia ensi viikolla, niin ryhmää kokoon sen verran, niin me saadaan sitä kautta myös laatu viety kentällä harjoitusta kautta. No niin, kiitos Ileri. Kiitos. Ja pelaajahaastattelussa meillä on FC-lähen numero 6, Samuel Pasanen, virallinen debyytti takana, niin kerros vähän fiiliksiä. No, oli kiva päästä pelaamaan pitkästä aikaa ja tehdä debyytti, että tästä on vaan eteenpäin suunta. Oli kiva kokemus. No näin varmasti. Harjoituspelissä tuli jo se vähän peliaikaa siellä, niin nyt täysi 90 minuuttia, niin tuntuuko se hyvältä, että pääsit heti pelaamaan näin paljon? No joo. Että paljon kova temposempi kuin junioreissa, että tässä se kunto vaan kasvaa ja jaksaa pelaa vielä kauemmin. No joo, nimenomaan varmaan kovempi tempo ja kovempi vaatimus tässä täällä. Mitä sä huomaat heti eroja tuonne junnu puolelle? No paljon kovempi tempo ja ei ole paljon aikaa ja nopeita ratkaisuja. Niin, se on kaikki kasvualueet on melkein kovempia. Kerros vähän, minkä takia Honka oli tänään niin ylivoimainen, että teillä on peli aika pahasti kesken ja jotenkin näytti siltä, että Honka on paljon valmiimpi kuin te. Niin, liikkui hyvin pallo ja oli aika organisoitunut joukko, oli parempi tänään. No tästä ei auta muuta kuin parantaa. Miten sä sanot, miten sä suoriuduit tästä 90 minuutista? Ihan hyvin, että on parannettavaa silti melkein joka alueella. Tästä on vaan hyvä parantaa. No sanois nyt vielä, että kuin innoissaan sä oot tästä, että tuli tää ja jännittikö ennen peli? No kyllä se vähän jännitti, että kyllä mä otin mieluusti tämän vastaan, että pääs pelaamaan tänne.